No niin, ja nyt on vittu maanantai ja tuolla näkyy ensimmäisenä niin paskakikantti. Vitun paskakauppa. Iisalmen paskin vitun kodinkoneliike. Tuolla ekspertti näkyy tuolta ihan pikkusen Iisalmen paras kodinkoneliike. Siellä on sitten näkyy yhtä parane kuin käännyt tänne päin. Siellä on paskamarketti. Mutta siellä oli pakko tuossa käydä. No niin, käypäpäs tuossa apteekissa vittu. Nuolin tuossa pillua niin paljon, niin tuli huuliherpes. Ai. Terve! Huuliherpeksessä jotain. Minkälaista rohtoa löytyis? Hoiteita. En tiedä, kun pillua nuoli, niin olisiko siitä tullut? Onko ollut aikaisemmin joku? Onko, niitä on ollut vaikka mitään. Eli Zoviraxhan se on se alkuperäinen. Kiitos. Hehe. Tässä on potulla myytävänä tämmönen maksupääte. Tori.fi:ssä niin 150 oli joku tällä pyytänyt, niin 50 saa tämä. Plus postikulut, jos pistää postitta, mutta tuolta hakemalla saa sitten 50 paikan päältä hakemassa. Tämä on semmonen vähe, että tänne sivuun tullut tämä kortti. Kortti tänne sivuun tai sitten pystyy tästä vetäisemään. Näin. Mutta yleensä tänne. Mutta semmonen kortti, jos ei nyt sato toimimaan, niin tuostakin voi vetää sitä. Tänne ja sitten laitetaan PIN-koodit ja kaikki kortit käppi saa, elektronit käppi ja kaikki paskat tähän. Ja 11 rulloa tullut mukana vielä kuittipaperia. Ja sitä pystyy sitten ostamaan mistä vaan. Ja niitä pystyy sitten ostamaan kirjakaapusta, että missä niitä vituissa niitä myyänkään. Kirjakaapassa ainakin. Että kuka nyt tarvii tämmöstä vehettä, niin tämmönen olisi tarjolla. Elikkä 50 hakkoa paikan peltä ja 60 lähetettynä. Ja postiennakollahan minä en lähetä mitään tavaraa, että rahat pitää tulla tilille ennen kuin tavara liikahtaa mihinkään. Niin, minä olen tuossa myynyt muitakin vehkeitä, mitä on myynyt, näitä ohjeita, mitä minä tuossa nyt on myynytkään, niin se on ihan sen takia, koska minä olen joskus lähetellyt, kun Huutonetissä esimerkiksi myynyt, niin posti ennakolla, niin yllätys, niin jäp sitten melko useasti hakematta, niin ihan sen takia on silloin tehnyt, että rahaa tullut ensin ja sitten lähtee tavaraa, että ei sitten mieli muutu siinä matkalla. Kahtokkeepas mikäs kaveri se tiellä on. Siinä se on kuule linnunpoika. Perkele paskantiko se tuohon pöydälle. Paskanti saatana. Paskansitko sinä lintu pöydälle? Sinähän paskansit perkele. Niin, sulla on se liimet auen, sinähän ruppet jo näkemään. Terve, tässä Pottu. Terve. Pottu on tässä. Niin. Pottu on tässä. Semmonen kaveri. Niin on. Noin, semmonen kaveri. Sä oot sinä kyllä rumaan näköinen. Oot sinä kyllä vähän rumaan näköinen kaveri. Niin, sinusta se tullut riäkyjä kuule. Heti myyvää sinut sitten tuossa. Sinut myyvää sitten tuossa, kun tulet luovutusikkeen. Noin. No niin, täällä on vittu mersuja nyt. Täällä on mersuja enempi ja vähempi. Täällä on tämmöstä mersua. Täällä on tämmönen kumisysteemi. Tämä laitetaan vittu tänne. Se on siitä mennyt tämä, niin
Siihen me laitamme tämmösen. Semmosen laitamme siihen ja... Se on sitten sillä sipulla. Palot on tosiaan nyt... No palot on kirkkaat, siinä on ihan uudet lamput olla alla. Alla ja tota... Ne on nyt puhistettu, nuo valot. Muoli niistä pois. Ne oli joku mulukku vittu maalannut. No niin, tervetuloa tänne Pottukadon pajaan. Täällä sitä ollaan pajalla ja rasvatta aatoja ja juuan kahvia ja vedetään kätteen ja katsotaan pornoa. Ja kaikkea tämmöisiä perusjuttuja, mitä pajalla teet. Enää pois pää. Sittenhän minun piti sanoa siitä, kun lähetätte sitä postia, niin nyt lähetätte sen postireissuun nyt tänne. Minä laitan niihin videoihin se, eli se on Jouko Kärkkäinen poste restante 1720 Islam. Niin sinne laitatte se, että minä en ruppe, tai osoitatte kysellä niin paljon, että minä en ruppe sitä nyt ympäri Suomea vittu jakaamme. Sinne, niin minä käyn kerran viikossa varmasti kaahtumassa ne postit, mitä se tullut. Niin sinne saa lähettää nyt niin paljon kuin sielu siihen, että huuliherveksenkin on voittu, että nyt eiköhän se rupea sitä parantumaan. Tuosta ei kannata sitten tuosta taastalta olevasta runkkarista välittää, jos se näkyy sinne nyt, että se laittaa tuota ommoa tuota ratiskossa tuossa. Tämä on tässä minun puolen tässä ja tuolla on tuttu toinen. Tuo toinen Mersuhan on 250 turbodiiseli. 480 hevospuolta. Mulla ei joku, tässä minulla ei joku 250. No niin vittu, tässä nyt saa kiilotetta tätä kromiossa. Vähän kromiosia kiilotellaan. Tämmöisellä kromeglanssi. Ai vittu, että tulee kiitakaa. Kielit ympäri ratan huoleen. Kutun kielit ympäri ratan huoleen. Herpes kuuleen tulee. Kiitti. Chrome Grand. Ei oo vakikliini. Sehän on tämmösen samannäköinen tuuppi, tämmönen vähän se vakikliiner, millä akat puhistaa pillua. Ja muistakaa kaikki naiset aika ajoin niin vakikliinerillä vaan puhistaa se pillu ja saa olla persen reikä, niin sillä se lähti. Ja se on ongelma. Ja paskamakaan niistä ei kannata tätä ostaa, että saattaa vittu syöpää koko paska. Sieltä se on. Onko tämä ostettu maksimakaan sen? Vittu nyt. Tämä on sitten niin ostettu paskamakaan siitä, eli pari päivän sisään, vasta se leviää tulos, että mitä tämä aine todellisuudessa tekee. Nyt on laiteltu se kumi. Nyt on tosiaan se iskari yläkumi käyttiin laittamassa ja sittenpä sitä löytyi toinen mielenkiintoinen juttu. Mielenkiintoinen juttu löytyi nyt, kun me tuossa Keijon kanssa yksi päivä tutkittiin, kun se oli vähän märkä tuo pohja. Pohja tuosta. Märkä ollut vähän tuo pohja. Elikkä se oli joskus niin kuin näytästi, että se on joskus öljyä työntänyt jostain ja näin poispäin. Minä sitten tuossa nyt samalla niin rupesin sitä öljypohjaa tuota puhistamaan. Puhistamaan sitä paskasta ja tuota nyt löytyy semmonen viritelmä, eli joku on ajanut tämän öljyn pohjan joskus johon niin kiven tai mihinkä vittu oli ajanutkaan ja tuota siihen on vedetty joku massa vaan päälle. Sikamassa tai mikä vitun massa lie, mutta joku semmonen patentti siihen vedetty päälle ja tuota se sieltä nyt tihruttaa välistä. Se on, ja joskus se on kato vuotanut enemmän kuin siellä on todennäköisesti reikä siellä öljypohjassa. Ja siinä on se massa päällä.
Mutta siitä ei paljon tule vielä. Vielä sitä tavarata, mutta tuota tilannehan on nyt se, että nyt siihen pitää löytää öljypohja. Öljypohja pitäisi löytää ja jos tai nyt kun löytäisi purkkaamolta purkuaatosta tai tuommoisesta. Elikkä nyt jos joku tietää, niin elikkä nyt jos joku sattuu tietämään, että missä on öljypohja, niin ei kun ilmoitusta vaan tulemaan, eikä 300 dieselmersu vuosimallia 90. Ja ei oo turbo. Ei oo turbokoneella, niin tuota se pitäisi nyt löytää, että tuota koska ennemmin tai myöhemmin niin tuo patentti pettää tuolta, että siitä lähtee ne massat vittu ja silloin tullut öljyä kuule joka reiästä. Mutta kyllä minua niinku ihmetyttää nämä tämmöiset, jotka tämmöisiä patentteja tekee, että mitä helvettiä niihin piässä liikkuu. Saatana runkkari, tämmöisiä mennään vittu. Postissa niin sinne on mulle tullut lippiksiä, niin pitääpä käydä hattuja hakemassa. No niin. Siinäpä on tuon väristä lippistä kuule löytyy. Vihreä, vaan mikä vittu tämä on? Joku se on. Sitten sieltä löytyy musta valakkeita löytyy ja pinkkiä ja vaikka mitä vittu. Mutta ei siinä mitään. Nyt lähdetään kotiin ja katsojat, hyvät katsojat, saanko nyt semmosen pikku nyt vaan ulos nyt purkko semmosen niinku purkko tämän paineen ja nämä kaikki nyt tämä vitutukset mitä on tullut, niin jos minä semmosen pikku purkkauksen tekisin vaan ihan pieni. Vittu! No niin. Heti helpotti. Heti. Nyt heti rupes helpottamaan. Nyt rupes kuule nakrottamaan kuule. Pikku purkkaus piästettiin. Tai ei mitään. Joo, minä aika monta paikkaa soitellut läpi purkka, mutta niin kyllä se on tiukassa se öljypohja kuule nyt. Ei niinku mistään vennoon löytyä sitä yhtä vitu öljypohjaa. Ei tässä sinällään hengenhätä, että se tihruttaa ja näin poispäin, että ei se niinku vuotamalla lirota sieltä öljyä, että ei sen puolelle. Mä inhoin just eniten tätä vitun sejätämistä. Vittu ei olisi pitänyt ostaa aattoa. Olisi vaan pitänyt pilluja. Pilluja vaan räplätä. Ei vittu näitä kannata näitä vitu aatoja ostaa. Saatana! Vittu! Osta mersu vittu. Osta hyvää mersu vittu.